Keskusteluharjoitus. Juttelet puhelimessa kaverisi kanssa. Hän haluaa kysyä harrastuksista. Kuuntele, mitä hän sanoo ja vastaa. Moi, Johanna tässä. Mitä kuuluu? Mulla on kaikki ok. Haluaisin syksyllä aloittaa uuden harrastuksen. Mitä sinä harrastat? Ennen harrastin tanssimista. Tykkäätkö sinä liikkua vapaa-aikanasi? Minusta liikunta auttaa ylläpitämään hyvää kuntoa. Miten sinä huolehdit kunnostasi? Okei. Meillä on täällä paljon hyviä harrastusmahdollisuuksia. Entä sinun kaupungissa? Onko siellä uimahalli tai muita paikkoja? Selvä. Harrastuksissa tutustuu uusiin ihmisiin. Oletko sä saanut uusia ystäviä harrastusten parista? Juu, vai niin. No, mun pitää mennä. Jutellaan myöhemmin lisää. Moikka! Moi, Johanna tässä. Mitä kuuluu? Mulla on kaikki ok. Haluaisin syksyllä aloittaa uuden harrastuksen. Mitä sinä harrastat? Ennen harrastin tanssimista. Tykkäätkö sinä liikkua vapaa-aikanasi? Minusta liikunta auttaa ylläpitämään hyvää kuntoa. Miten sinä huolehdit kunnostasi? Okei. Meillä on täällä paljon hyviä harrastusmahdollisuuksia. Entä sinun kaupungissa? Onko siellä uimahalli tai muita paikkoja? Selvä. Harrastuksissa tutustuu uusiin ihmisiin. Oletko sä saanut uusia ystäviä harrastusten parista? Juu, vai niin. No, mun pitää mennä. Jutellaan myöhemmin lisää. Moikka!